vaikka tältä Väiski-TV:stä. Me ollaan kolmea ja me tehdään tänään Väiski-TV. Mitä sä harrastat? Mä harrastan sählyä ja jalkapalloa. Katsotaan, mitä väiskiläiset harrastaa. Mä käyn kuvataidekoulua. Mä soitan viulua. Mä oon partiolainen. Me pelataan säpää! Meidän lajit on koripallo, käsipallo, lätkä, futis! Me tanssitaan ja jumpataan. Mitä sä harrastat? Käsipalloa. Okei, kuinka monta kertaa viikossa sulla on treenit? 2 kertaa viikossa. Onko teillä joku harrastus, mitä te haluaisitte harrastaa? Ei mua ole ainakaan. Onko sulla? Ei. Mitä sä harrastat? Jalkapalloa, jääkiekkoa ja sählyä. Okei. Entä sä? Jalkapalloa ja sählyä. Onko se kivaa? Joo. Joo. Mitä sä harrastat? Partio. Kuinka kauan sä oot harrastanut sitä? Vuoden. Mitä sä harrastat? Koripalloa. Mitä sä harrastat? Teleneuvomistelua. Mitä sä harrastat? Uinti ja koripalloa. Kuinka monta vuotta sä oot harrastanut koripalloa? 1 vuoden. Kuinka monta sä? 8. Kuinka monta sä? 1 ja 8. Mitä te harrastatte? Kidmiksiä. Kidmistä. Kuinka kauan te olette harrastanut sitä? En mä tiedä. Vähän aikaa. Mitä sä harrastat? Joukkuevoimistelua. Onko se kivaa? On. Mitä sä harrastat? Koripalloa, pianon soittoa ja telinevoimistelua. Mikä siinä on parasta? Telinevoimistelu. Aika kivoja harrastuksia. Niinpäs olikin. Mäkin voisin koittaa noista jotain. Ootko sä hyvä matikassa? Oon mä ihan hyvä. Miten niin? Siksi, että nyt tulee Einstein. Terve täältä Einsteinista! Puolituntisen tappelun jälkeen Teemulla oli 7 mustelmaa ja hänen kavereillaan 12 mustelmaa enemmän. Kuinka monta mustelmaa oli Teemulla ja hänen kavereillaan tappelun jälkeen yhteensä? Mietipä sitä! Toi oli kyllä ihan helppo tehtävä. No mikä sen vastaus on? En mä taidakaan tietää. Minkäköhän laista säätä on luvattu? Toivottavasti lämmintä. No nyt tulee sää. Moi täältä säästä! Tänään lämpötila pysyy matalana alle 5 asteessa. Huomenna lämpötila laskee vielä entisestään -2 asteeseen. Aurinko pääsee kuitenkin näyttäytymään. Sunnuntaina on kylmintä illalla, alkaa myös sataa lunta. Älkää kuitenkaan lannistuko, sillä kevät on vielä tulossa. Muistakaa, että tänään on auringonpimennys. Älkääkö vaan katsoko aurinkoa ilman auringonpimennyslaseja. Moro! Tässä oli 3A Väiski TV. Toivottavasti tykkäsitte. Moikka! Ootko sä hyvä matikassa? Oon mä ihan hyvä. Miten niin? Siksi, että nyt tulee Einstein. Einstein. Siksi, että nyt tulee Einstein. Tui tulee. Tässä oli 3A Väiski TV. Toivottavasti tykkäsitte. Moikka! Mä unohdin sanoa.